No niin, tässä on Pumppaamon ohjauskeskus ja tässä on pääkytki on tämä nappi tässä. Ja sitten on pumpun 3 sulaketta on tässä. Jos nämä laukia, niin silloin ei pumppu pyöri. Sitten on pumpun ohjaussulake on tuossa. Voi katketa esimerkiksi ukkosella sähköpiikin aiheuttaa. Ja sitten on hälytysvalon sulake. Ja sitten on pistorasian vikavirtasuojakytkin, joka voidaan testata tuosta keltaisesta napista. Onko se kunnossa? Eli se pitäisi testata joka kerta, kun käytetään pistorasia, niin tämä pitäisi testata sitä, että se pelaa. Noin, ja sitten on ohjauskeskus tuossa pumpun. Siinä näkyy esimerkiksi tuntimäärä, niin kuin tässä näkyy 12 tuntia on pumppu käynyt. Kokonaiskäyntiaika. Ja pitää lukea autotila, silloin se on automaatti käytössä. Tässä on erilaisia aikoja ohjelmoja, tuonne käyntiaikoja, pumpulle ja näitä, mutta niitä ei kannata kenenkään koskea. Sitten on maalikon, niin. Sitten on tässä on pumpun pakkokäyttö, eli ohittaa tuo ohjauskeskuksen. Tämän. Tästä voi panna, kun painaa, niin pumppu lähtee päälle, mutta niin kuin tässä lukee, että käyttö vain poikkeustapauksissa. Mitähän ne olisi? No esimerkiksi jos joku häikkä on, että esimerkiksi vippa on, käynnistysvippa on hajonnut, niin tällä voi käyttää tätä esimerkiksi ilman vippaa. Niin, sitten jos, joo. Niin. Niin kuin pakolla käyttää. Pakolla käyttää, se panee suoraan pumpun käyntiin. Ja tässä on sitten lämpörele. Jos esi pumppussa tai joku jänniteheitto tulee, niin tuolla on tuommoinen pikku nappi, niin tämäkin, jos ei pumppu pyöri, kaikki sulakkeet on päällä, niin jos ei pumppu pyöri, niin tuota kuittausnappi tuossa, niin se voi olla, silloin lähtö kone pyörimään. Eli siinä on lämpöreleen kuittaus. Ja tässä on sitten se vikamerkki vaan. Se virta katkaista kyllä, kun ennen kuin näitä ruvetaan rassailemaan. Pääverto pois. Niin. Huuhellaan ihan normaali kasteluletkulla ja tuuttimella, niin on viat pois siltä seinältä, ja nää lähtee nuo rasvat pois. Eli kun on lämmin vesi. Asiassa on semmoinen homma, että tuo sonta ja sitten siihen yhdistetty semmoinen rasva. Toki asia. Tämä on rasvoinen se mikko, se on tuo kepillä. Tämän kun tekee kerran vuoteen, niin ei sitä silloin tarvitse muuta ongelmia ole, muuta hälytysohjelmia. Pelaa kyllä sen vuoden. Ja sehän näkee siinä käytössä, että miten se ei tarvitse. Ja niin kuin Marko sanoi, niin se on 2 henkeä, niin ei siinä niitä tarvitse joku 5-6 henkeä. Markuskin pelaa hyvin, kun on märkän. Niin. Joo, eli tämä on käynnistysvippa. Tämä on käynnistysvippa. Niin. Joo. No vähän voitais painettua syrjällä. Mikä se on? Tämä on hälytysvippa. Se on se, joka sitten aiheuttaa sen. Niin, ilmoittaa sen häiriö. Kokeilepa menikö se. Nämä muistotarko tällä. Ei sitä ole joo. Tämähän voi vaikka harjata jolla. Ja voi harjata niin, varmasti. Mutta kolohia ei kannata kovin, että se ei. Joo. Nyt tällä hetkellä, kun tämä urakointi on ohitse, niin sen jälkeen 2 vuoden aikana. Se on urakoitsijan taku. Se on urakoitsija. Se on iso pousun taku. No niin, selvä. Se on 2 vuotta. Just. Joo. Niin, eli se on näköjään niinku tangon Ohjariputki. Niin, ohjariputki, joo. Siinä on se pumppu.
Tämänkinhän joskus voi tehdä tämmöisenkin huollon, mutta se kannattaa olla varovainen tuossa nostamista, että ei puota sitä alas. Se on kallis tikki, jos se puottaa. Nämä on kyllä, muuten nämä on semmoisia uusia vehkeitä. Tuossa ainakin minä itse tein kerran vuoteen tämmöisen, joka kannattaa tehdä. Jos siitä on rasvanäkyy kertyy, niin perusteet. Tällä hetkellähän se on nyt kerran vuoteen. Niin. Joo. Näkyykö näitä vattimääriä? Näkyykö sinne tehomeri? Paljonko oli kilowattitunnin hinta nyt? Kuka se muisti? Erko? Euro. Senteistä se on se on siinä 7,5 sentin energiaa ja siirtohintaa minä ihan se on lähelle samaa sitten on sekin. No niin, lähellähän se on. Olisiko ne 15? No joo, 15 mukaan voi laskea. Joo, eli se on nyt siellä pohjassa ja se on tuo johdon varassa ja tuon ohjuri. No niin, tuo tuli selvästi tuo, joo. Puottaa tällä niinku... Joo, varovasti laskea. Niin. Joo. Se kolohimissa, siellä on semmoinen kytkin tuolla sisässä. Mm. Se ei niitä nätisti. Tämä nyt jäi Niin. pyörähti nyt jotenkin. Eikö yllässä? Onko se... Ota se johtonipu alta siitä. Se johtonipu nosta ylös, kun näkee siihen. Onko se siinä vähän niin kuin mitoitettu? No se ei Ai tuohan ei mä... ei Kato, se on ole, tuossa. Ei ole, kun se on... Hälytysvippo ei. Joo. Sitä vaan ei oltu laitettu. Mitä siihen teet? Kuvaa. Kuvaa. Kuvaatko se? Joo. No kuvaa sitten. No kerrotti mua, mitä se on. No niin, tämä on sokka, kun pannaan kansi kiinni. Etenkin jos on... En mä käyksen. Jos on pieniä lapsia, niin ne aukaisee tuon kevyen kannen, tämä on näin kevyen nostaa, niin turvallisuuden takia niin tämä sokka tänne lukko. Tässä on... Katso vaan reikä.